Oh, uite-te ăsta. Ready? Laura, ce e bella. Che mondo. Oh, uite-te ăsta. Tettere. Ready? Ja kolmasta metriä pienemmitys Koseleva 28.3, Tilioja 26.4, 7.3, 7.3, ruotsalaisille ei riittänyt rahoja, niin siksi se muutettiin tänne. Niin pitäisi tanssia tämän musiikkaan takkissa. Ja Laura Kivioja saapassa maali tästä. Ready? Tässä on kotetta. Då man släppte efter. De andra har åkt. Jag vet inte, de vet exakt vilken intervall det är, men räknar så runt 200 meter halva varvet. Kolmesta metriä pienemmitys, Laura Paveri, 28.1, 9.3.
400 metriä. Stefan suht ühtlane ja mitte väga. Ja norrakas on ees. On tänke po tšekkena, tšehikadega neil ei ole eriti kuskil harjutada, nad käivad ka kuskil kindseliseks. Ready? Go to the start. Ready? Toinen on 18, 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 18
Go to the start. Ready. Go to the start. Ready. Thank you.